Hyvää päivää. Olen Peltsi Hirvikärpäs Hirvialhon koulun Hirvikärpäs-lehden toimituksesta. Tänään haastateltavana ovat tutkijat Lukas ja Nora, jotka ovat kehittäneet tuotteen, jotka hylkivät hirvikärpäsiä. Kerropa lisää, Lukas. No, olemme kehittäneet liukosellusta valmistettavan tuotteen, joka johtaa lämpöä pois ihmisen kehosta. Tällöin hirvikärpäset eivät havaitse ihmistä. Koekäytössä ovat nyt edellä mainitusta kankaasta tehdyt huivit ja pipot. No niin, nyt haastattelemme koiraharrastajaa Lauraa ja Milaa. Tää on tosi kätevä tämmönen huivi, kun koiran kanssa lenkkeilee ja harrastelee siellä metsissä, niin ei hirvikärpäset ollenkaan kiusaa. Tää toimii myös koirilla, et ei oo sitäkään hirvikärpäset kiusannut. Tässä olisi sinulle pipo testikäyttöön. Sehän sattui sopivasti. Olen nimittäin huomenna lähdössä hirvijahtiin Kylmäkosken ja Savikoskelle, ja aina ne ovat hirvikärpäset minua kiusanneet. Toivottavasti tällä kertaa ei ole haittaa. Sehän on hyvä.